Klassista maalaustaidetta löytyy monista Suomen museoista, mutta suurin osa nuorista ei ole kiinnostunut siitä. Ei ole kovin semmoinen ehkä oma juttu. En mä tiedä. En mä kyllä siellä kauheasti tutustunutkaan, että en tiedä. Sama, en ole tutustunut aiheeseen hirveäs, mutta sitten jotenkin aina löytää parempaa ajankäyttöä, kun mennä johonkin katsoa taidetta. Mä en ole ehkä niin perehtynyt siihen ja mä oon enemmän ehkä silleen katsonut kaikkea tämmöistä nykytaidetta. Helsingin keskustassa sijaitsee suomalaisen taiteen tunnetuin museo Ateneum. Sieltä löytyy Suomen vanhin ja laajin taidekokoelma. Ateneumin viestintäpäällikön Anna-Karin mukaan vain noin 10% museon kävijöistä on alle 18-vuotiaita. Nykytaide näyttää kiinnostavan nuoria enemmän ja tämä näkyy esimerkiksi nykytaiteen museossa Kiasmassa. Luulen, että Kiasma tavoittaa. Ihan sen takia, että hei, ehkä nykytaide saattaa olla nuorelle läheisempää kuin tämä vanha taide. Mutta onhan täälläkin varmaan aika monet tämän hetkenkin nuoret tietää vaikkapa Taistelevat metsot tai Helen Schärfbeckin Toipilaan, jotka on täällä esillä. Niin kyllä mä luulen, että tämmöinen vanhakin taide saattaa kiinnostaa nuoria. Museoissa käyminen on suosittua esimerkiksi koululaisryhmien keskuudessa. Karin mukaan nuorten on hyödyllistä oppia taiteen kautta historiasta ja kuinka paljon yhteiskuntamme on muuttunut. No mä ainakin ajattelisin ja toivoisin, että nuoria kiinnostaa historia ja sitten näiden meidän teosten kautta voi peilata niin kuin nykypäivää ja menneisyyttä ja katsoa vaikka sitä, että miten jotkut asiat ovat muuttuneet. Esimerkiksi täällä on esillä se Edelfeltin lapsen ruumissaatto, jossa pientä vauvaa viedään arkussa hautajaisiin, niin ei tämäkään ole semmoinen skenaario, mitä nykypäivän Suomessa enää näkee.